Tiellä jarruremontti jatkuu. Mikä päivä liekkä. Pyhäpäivä taitaa olla. Piti lisää vielä hakkeen varaosuja aattoni. Jospa ne kohta etujarrut olisi iskussa. Katsotaan mitä laatumerkkiä minä on valikoinut Mersun. Vain parasta. Eli jarrupalasen valikoitu nämä ihan parhaat, mitä ikinä on. Vector. Jokuhan sille jo viisasteli, että et saanut Motonetilta edes Brempoa, mutta kun en minä Brempoa ostanut, kun minä ostin Vectoria. Siksihän se on Vectori eikä Brempo. Ihan hyviä ja toimivia. Sitten onko toppas Triscania. Se on kanssa parasta. Smart Parts, niinhän tuossa sanottu. 500 osia. Ihan männöi nuo täydelleen ainakin tässä aatossa. Tässä 700 euron kotterossa. Jos mitä hän sanoisi, 3-4 kertaa halvempi on mitään joku kalliimpi huipputuote ja ei se kalliimpi huipputuote 4 kertaa pitempään kyllä kestä. Että jos se tuplat kestää, niin sen se ehkä kestää. Mutta onhan se tämä silloin halvempi. Koska itse tiellä osson laitto paikalleen sen niin. Ja jarrulevyys on valikoitu parhaita. Onko nämä varmaan kotimaisia, kuin LPR, Lappeenrannasta varmaan nämä lähtöisin. Uskoisin ainakin. Tämä on ihan paras mitä on. Tartsani käyttää samoin. Eli ihan vain halavinta on tähän aattoon kyllä laittanut. Ja minkä takia halavinta? Siis kun se on niin halappo. Ei kannata 700 € aattoon, niin 1000 € osierta työntämään. Ei missään nimessä. Kyllä se näillä männää. Ja sitähän ei tiedä milloin tämä losahtaa lopullisesti, niin kylläpä se sitten harmittaa, kun siellä on 1000 € Brempo ja Löwenbrömeria, kun miten ne on ne huippumerkit. Näin minä se oon ajatellut. Näin minä silloin tiedän. Mutta kukki tyylillä. Sehän on selvä. Ja vielä halvempia voisi ostaa, vaan kun ei taida olla paljon halvempia. Lappeenranta levyytti, niin eihän ne ollut paljon mitään kappale. 35 € kappale ehkä. Vai oliko halvemmatti? Joo. Mutta ei siinä. Niin, katsotaanpas tuoville. Jarruthan on vähän vastustellut. Liukutapithan on umpijuntturissa ja molemmilla puolilla toinen tappi ihan jumissa. Särkemällä joutui särkemään tuon, niin pois poikkeen sieltä. Ja sielläpä on nyt uudet liukutapit ja reijät on rasvattu ja hoonattu ja kaikkea ihanat. Sitten siellä katsoja ehdotteli, että suottaisi jarruletkussakin olla vaivoa, kun se jää se toinen puoli vähän jumittamaan siinä vaiheessa, kun jarru löysättää. Kylläpä sillä pikkuinen paisen näkyy olevan sillä jarruletkun alapiässä. Niin otinpahan varmuumelta, että nyt jo vaihan tuon siihen. Toiselle puolelle minä olen vaihtanutkin, josko se pari vuotta sitten, niin nyt on tuo tullut toisellekin puolelle uusittua kanssa. Joo, silläpä rupeaa uudet levyt olemaan paikalle. Siinä on nuo vanhat. Nämä on niin kulahtaneet kyllä. Ja oli muuten tiukassa, kun se on tätä sisäpuolelta vanha levy myhnytynyt ihan myhny. Niin oli repiiminen, että minä sain pois tämän tuolta paikalta. Niin otinpahan uudet. Helvetinmoiselle uralle on kulahtanut. Näitä ei ole vaihdettu kyllä minun aikaa. Ja milloinka liekkää. Niillä on ajettu pitkä pätkä varmasti. Ja eikö lie Lappeenrantalaisia nuokki. Joo, ei siinä minä ruppaan jarruletkun siihen nyt vaihtamaan. Ja. En nyt kuvannut noita. No joku sortsivilimi tuli tuosta jarrulevyn vaihosta, mutta
tiukassahan ne oli ja porata piti ruuvit poikkeen. Ja liukutapit oli jumissa ja niin kuin tiedätte, että kaikki on jumissa. Mutta eipä siinä. Pannaanhan uusi Lerssoni paikalle. Ja. Siinä sen kummasen. Niin, ja nämä umpijottihan oli Jonnin mielestä liian sammat, että ei tuommoisia saa ollakaan. Eihän nämä mitkä kirkaslasi umpiot olekaan. Nämähän nämä rihlatut systeemit, niin eihän näissä hirmu läpinäkyväisyys olekaan, mutta nämähän on hirmu helppo kiilottaa. Minäpä näet. VD40. Noin. Sitten pyyhkästään rätillä. Noin. Ja se on kuin uusi. No. Se samalla sitten suojaa, katon nämä konepelin ruostekohat ja kaikki. Tai voipi pahaa kiilotuksen antaa tällä lailla tähän konepeltiin. No. Ai et. Nytpä se on. Valmis kesän loppukoitokseen. Kylläpä nyt passoo. Kyllä nyt näkee. Mersu. Onko sinulla mersu? Ai että. On nyt hyvä. Joo, minäpäs pan Triscan Match Patchia paikalle. Lähti jopa aakikki tuolta. Lämmitin kyllä ensin ja öljysi hyväksi. Pihillä vastaan tuolta ja sepä lähti nätisti. Ei siinä. Ja alapianna sahti kanssa ihan mukavasti aaki, vaan pyöriikö se tyhjä. Taasen tuo. Ihme kyllä, kaikki aakis. No niin, sielläpä on uusi Triscani paikalla. Ei ollut kummonen homma. Helppo nakki. Siellä on uutta liukutappia ja on uutta anturia ja uutta palloa ja uutta levyä ja nuo jäi vanhat vielä. Toisella puolella on vastaava Triscani ollut 3 vuotta. 3 vuotta vai 2? 3 vuotta se on nyt ollut. 50 000, 60 000 killissä on sitten vaihtu. Eikä ole mennyt miksikään. Ihan hyviä on reilun 10 osiksi. Siellä on kanssa uudet liukutapit ja palat ja muut systeemit. Ja uusi nivel. Ja on tosiaan näihin aina, siitähän tuli joku vinkkas, että kannattaa aina injektioruiskulla kumin läpi öljyä silloin tällä ruillaatte. Niin oon minä niihin aina laitellut. Se on hyvä konsti jatkoa nivele ikkeen. Ei oo kummoset rasvat nykyään, eikä oo rasvanippoja niin kuin ennen oli, että saa rasvata nivelet itse, mutta sillä niihin vähän sovi jatkoaikaa. Öljyä vaan neulalla läpi tuonne suojakumin läpi, niin ei huono. Joo, eipähän sitä kun mä jarrut ilmailen sitä vielä. Ja. Sitten pitäisi noita sumuvaloja suunnitella, että mitenköhän minä niiden kanssa tekisinkään. Joku on sanonut, että Teeppo tai Muallo. Varmaan se suottaisi läpimäänä vaan. Virallisen kannan sanoo tosiaan insinööri silloin, että ei saisi oikeastaan hyväksyä, jos ne on teepattu tai muolattu, että ne pitäisi poistaa. Että ei riittäisi mukaan teeppaisi tai muallaisi ja sitten lamputtaisi sulakkeet poikkeen. No, katsotaan mitä minä keksin sen kanssa. Joo, ja jarrut ilmasin ensimmäistä kertaa elläissään tähän tyyliin, että letku tuonne ja astia tuonne ja siellä on neistettä ja sitten tieltä on raatoillut vaan kuplat helvettiin ja kupliahan siltä tuli, mutta ei siltä ennen tule.
Samaten sitten muutamia painalluksia teen tuolta ihan niinku ruuviaakin nätisti painelin tuolta, niin että sieltä läpi virtaa tuo neste tuonne kuppossa. Sinne näkyy ilmaa tulee. Toimiiko se näin? En ole ikään tosiaan näin tehnyt. Aina on tehty sillä pumppaustyylillä kaksista miehiä, että toinen polkoo paineen sinne ja toinen rauttaa ruuvia ja siihen tappaa. Toimisiko tai näin? En tiedä. Niin, ja vielä yksi hyvä syy, että miksi noita halpoja osia käytän, nimittäin muisti on niin huono. Aamulla tulin talliin ja mitenkäs minä eilen iltana teillä kävinkään, niin mullahan on valot unohtuna yöksi tänne talliin. Loisteputkia pallaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Olisiko 15 ehjiä putkea? On mennyt sähkö. Onko nuo 3 kutosia vai 5 kasia? Kumpiako liekkää? Ai, sitä sähkön määrä. No onneksi on pörssisähkö ja taas viime yökkiin halapoo olla. Ulokastetaanpas pari kertaa vielä tuosta. Muuta ei yletä tulee niin Lapion varrella. Hyvä polokki. Ei sitä rajuusti katso pumppailla, mutta sillä nätisti. Ja ilmohan se ei pitäisi takaisin vetää, koska se on toinen pää tulla nesteen alapuolella tuosta letkusta. Nestettähän sinne läpi tullut. Joo, pannaanhan ruuvi kiinni. Tai no muutti käydä nyt samalla kerran. Kerran nämä nyt on aaki käytetty. Ja jarruneste oli tätä halavinta, tätä pirkka kivennästä sitten. En tiedä, taisi Dotti 4 olla. Mitä mulla tuolla hyllyssä oli, niin eikö tuo kelevan. No niin, jarrutpa olisi ilmattu siltä osin. Säiliö on maksissa. Mistä se saa? Eli jarrut ilmasin tuohon tyyliin. Kai moni teköökin tuolla tappoo. Itse en ole ikinä tuohon tyyliin lähtenä kokeilemaan. Vasta oli vaan velipojan kanssa puhe, että noin kulma immeiset ilmoja. Ja me on pikkupojasta asti jarrut ilmattu sillä porukalla, että toinen pumppoo ja toinen ilmo. Kai se onnistuu noin. Jos ei jarrut nyt pian, niin pitää sitten tehdä perinteinen pumppaas ilmaas. Ja eikös niitä ole niitä vehkeitäkin, millä pystyy niitä paaneilmaa, mikä siihen lyödään, siihen tötteröön. Sillä sitten vaihdetaan nesteet ja ilmattaan sitten. Kai se noin niin onnistuu. Ehkä, mistäpä minä tuosta tiedän. Kunhan tien vaan. Joo, no tässä on jarruremontti tällä erää. Pitää nuo valohommat vielä jättää toiselle kertaa, kunhan suon sen lisäjarruvaloja. Sitten pitää tutustua siihen, mikä siinä on siinä rekisterikilven toinen valo, kun se ei halua pelata. Ja toinen kyllä pelaa. Toiseen ei tule virittaa. Joku katkos yhteydessä. Ja sitten nuo sumaarit kanssa, että mitä niille keksittää, mutta ei nyt vielä hättellä niiden kanssa. Eihän tässä ole vielä viikkoa mennyt siitä, kun käytin leimalla, niin aika hyvällä mallilla on nyt tämä homma. Mitenkäs minä käytin keskiviikkona? Torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. 4 päivää vasta siitä. Tuntuu, että siitä olisi jo 2 viikkoa. Joo. Mutta eipä siinä.
Mersu-hommia jatketaan tässä. Ja tämä on tämmöistä budjettiremontointia mulla, että rahamänne on kaikkea paljon muutakin. Niin. Oon kahtonut viissamassa, että mahdollisimman vähän kuin aattoihin panostaa. Niin jääpi sitten rahaa vähän enemmän muuhun elämiseen sitten. Toki jos makkoot sillä kotona uuninpankolla päivät ja yöt sitten isän ja äitin keskessä, niin sittenhän se varmaan on. Samaa panna vaikka kaikki rahat aattoon, mitä suot isiltä ja äitiltä, mutta. Itse kun rahansa tiennyt ja itse työntää, niin sitten oma kotitalon asumisessa ja kaikkeen muuhun, perheen ruokkimisessa ja muuhun, niin silloin se aato on ihan vähäisin käyttöesine mulle ainakin. Remontoija, mutta remontoija halavalla. Ja uusittaa osia kun ne on rikki. Ei niitä turhan päten kehtoa kaikkea, jos pikkusen rempalla on, niin ruveta laittelemaan. Järki käessä ja jäitä hattuun. Eipä siinä. Minä lähden kahvin keittoon. Eiku hää.